tälle svabba tutkan parkuumai munlen tahkan oftas professor Roy Krövelin ja vuosta amanuensain inkranni saarain täppä alla skolas. Ja mi älkimme täinä parkat tanneko povi West Okta pouttehus, att Nordicom aiko rakkadit erinomas almuhemi media vuoda pirra era tavirikkain ja estivren kouluin. Ja teille pouten tutki Islandas, Ruonähtamis, Färsulluin, Saamis ja Ålandas challit etsämme koului media vuoda pirra. Ja sulli samma äikis povi mai poutehus tutkijoukkus Suomapel Saamis. Tälle otson parkun toimahit kirji Routledge kirjeraajus World kirjis. Ja tämän kirjin namn shattaleette Sami World. Ja tässä tätä pouti min challi kapitella Sami mediata ja Sami journalistiikka pirra. Ja outamärkkä liitte makkar vaikkohusat läht lämmas taas, että saamit läht jo kukka outidan journalisma. Etsämme killi ja etsämme kulttuuravuodul. No, että tälle tahkalta vuelkasaatji, mutta munnen täiässin perustan ja outamärkkä liitte luovaltallan Sami media historia pirra. Tämän rääjäskö älkin parkat Sami allaskoulas. Tällä äntalitän kvektetuhat louslet ollut tutkit perustiskohtan tämän fättäs ja juunus tutkit let hallin ja mansiini. Ket let outidan puhtastahti analyysa media vuodaan. Ja tämä mun täl kehtsalan chilkettele mille media vuodat. Ja tässä takkar juurta, että media, että jokke tai riikas ja almukis le outidan etsäset media vuodaa, millä huisakka chatnan, sekä struktuuralatsat ja historialatsat politiikkalas vuodaa outanähmäi. Ja mi sähtikö tälle sammalahkaille riftimeltä Saamis, että sammalahkat läht älkän outidi mediai, tällä tähpähuvu tiihto politiikkalas ja historialas kontekstas ja oktavuodas. Ja tätä politiikka mille tiihto äikis historias, tai vaikkohan maitai media vuodaa outanähmäi. Ja kun kehtsaatte muut tutkit kehtsalit tutkat media vuodaa ja kaunat eskuudeke media vuodaa esvuodai. Te perusti tiihto ässin ja ta challetan pirra tänne mun naamuhan taas, että media vuoda kirjalasvuotta chääjihi ja chääjaha. Outamärkkä tiitte ta kehtset avissai almustahtiin loui. Mä ei taht muistella, että tämän media vuodaa pirralle on alla lout vai unna lout. Leo media tämän
mediamäilmis, tämän tiito kuulus riikas almukis mankapelat vuotta. Ja man större mankapelat vuotta lää. Ja makkar okta vuotta lää. Pellutat avisaite ja fitnotat avisaite. Ja mulle kehtsalan jorkalit, että commercial press le fitnotat avisat. Ja makkar estibrema, man större estibrema merville tämän media vuodas. Ja leo journalisma, puhdas professionalisera juvun vai ei. Ja leo tämän media vuodas estupmen vuodat. Outamärkka tihtele le Norkas ja Suomas ruotas le Jökke Riikas le estuppen vuodat teo pressa fakaras läytekotti. Mutta kun minä analyseerit saami-mediaita, minä mainit, että estuppen vuodat iljet saami-median. Tälle chatnon rihkai vuodaita ja tai rihkai estupmen vuodaita. Ja teille maittai katsota täkkär analyysassa, että man muuttuisi tahta sehke ehtsas media toimaite. Sitä pot extrema musle att starta i mun ryhtesääni tässä on takaisin. Det starta i mjärpit maittike media toimaan. Tahja, että starta uomasta puut media ja le chelka sensuura media toimas. Starta mjärpida media atso muittalit almuki. Ja teille tai eskuudet ja riikka maailmista större erohuusat, että taas että leo pressa tarjakat vai ei. Ja man muuttuu le pressa tarja mediaita. Ja teille mai okta tehalas kahtsalta makkar rolla le riikka aipmu media. Nu gotsotuvun public service broadcasting. Rikskringkasting. Att tälle takkar esvuodat media vuodain tutkit perustit ja kähtsalit tälle analyseeret ja kategoriseeret media vuodai tan melte. Ja talviriikkat let melte tai analysen le talviriikkat melteen talvi Eurooppa mälles. Me kutsutuva maita demokraattalas fitnotatlas mällin. Ja tälle fastat fitnotatlas korporatista. Ja millä tämän talvi-Eurooppa mälles mittilmas ässit, tälle että tässä sihke fitnotatlas mediat, politiikkalas pressa ja viekka naana, mutta laaipukte rädjejuvun startalas stivriju, mitä ja vaikkuhetni, nuk tai enkilaskilli interferenssa. Mutta tämä on niin kuin sami mediat läht, tai alkoalmut mediat, te mille tämän artikkella challimis maittai kähtsän alkoalmut media vuodaide ja matlet mittilmas ässi tai oudanemis. Ja te pahta oudan kirjallas vuodassa, että te on erä alkoalmut aasahuussa, että kolonistalas historia, ekonomia ja politiikka
elämässään tehalas. Tälle vaihkohan alkualmut mediaita. Ja tälle oinodakka trenda, että alkualmut media vuodaat let fikkamin dekolonialiseerima ja estivrema kuului. Mutta teodat okta större kaatsalta tänu alkus leomis okta saami media vuodat vai leomis kolma neljä ja okta väljen mille tahkon leatte miet vältän rossapelle saami media melte tän artikkeli tanneko tälle nu aipas tjelkasit melte era media vuodaas. Sitä iljet melte tämän tavi Eurooppa media vuodaas. Ja liftsi vähtis analyseeret ja vähtis kaunat materiaala maittai. Ja no Markkelin ja höspen taatja te taviriikkaan, että eskuudeke politiikkalas, laalas ja ekonomalas vuodaatmat, että häppen mediapirrassa eskuudeke laakka jörke riikkas. Ja koska sami mediaita oin, että ruotsalaiselle pisanan politiikka, politiikalle, että ei tasi tähpähuva ollut ja utsan resurssit lähtivät pitjon taas, että outidit asahuussalas rammai sami aipumeitä. Tai ei chappa taitjon, että ei kevat ollut resursseja taas. Ja telefas norka ei se vältiin viitis ädjupmi sami ässin. No tälle challojoon kvekte tuo kolmannot loogis ja tillille varra vähän revtan tan manga norkaske. Mutta koitke talle töntä konkludeerata tässä, että Suoma ei se välti perustu, mille lämmäs rädjijuon, se sami media ei optidemis. Mutta sammas ko kähtsä man ollut resurssit lähtee säämetikkiin Norkas, Ruotas, Suomas. Mä ei tjelkas, että liet enet resurssit säämetikkis Norkas ja tänne sisle veijolasvuotta outidit nannoset politiikkas. Nannosot politiikka. Ja täkkär veijolasvuotta vailu mesta olla säämetikkin Ruotas ja Suomas. Mutta katsaltat leomis okta saami media vuodat. Liet erokuussat. Mutta tänne kun riihkai media vuodat tattekelet nu oftalaanat. Te läht säämi media vuodat maita ei viekka oftalaanat. Ja leveijolas analyseeretään PO oktan media vuodahkan. No, kun kalkkasi analyseeret media vuodaa, teille ei tarpu chilket säämi media historia. Ja teille mai tjelkas, että avissat ja aipmumediat lähtee outanan vehka eskuudekela vuujimeltä. Oktalle teuske, että aipmumediat ja raatiota podieska nuppi väimmäsoidi manga. Ja avissat lämmäsän jo käftsinoplotsöde tsetsoloi kolma rääjes.
Mutta tällei assimilaationa aikodat ollut fikkamuusat asahit avisai ja tuossa muttimat madde lähtenu seilon ja läht ainus ja almuhit ain avisai. Tällä ei se vältit vastalasta saami avissa aikomusai. Tien aikodas, ja äska soedi manga vihtaloi tjecha rääjes älkätän avissa maailmis raatsamus manga pelat vuoda kuului. Ko tenäikisle maittai enetko okta avissa. Maimi ainit ja tälle chatnon Saamen politiikka riikkai tässä siis nuppastuu vai käksilot lou melti ja oftsinopplot körde oftsiloji rääjismi le nuukotsuvon elaskahtin aikodat. Ja mediat avissat organiseerijit etsäset oddasit sammasko olkopeelle tässä norka media fitnodaat otsut nannusut saajadaa sami avissain. Mutta sammaste täppähuvu maita professionaliseren tai avissain. Ja tälle mun aiko manga chai hittatte tälle chatnon era täppähuussa on sami mediamaailmis. Sami journalista oppo alka huvui ja maita tuon journalista servi ja almustahtin tai että almustahtit organiseere jäikki ehtsäset. Aipmo median lämmässä vähän erä outanehmi. Tätä alko aikodat mi pistä sulli kvektelot jaaji. Karra Vestalastin ja Ollusakket kehtenu vehkehit sapmelatsai atsot saaji aipmo mediain. Mutta tätä merri ledakar kun vihtada ja loji minuutta päivis. Että illes saakka större sistollu hivvodaas. Mutta oftsinopplot körde kuudaloi vidaräjes älkä oda sitten hukse kapasiteetta sirdit Saamen radio Saamen kuului ja maittai tiena aikodas leikki maitai aipas tuodalas fikkamusat oftast tahtit Saami radio ja TV-fallandai. Tai oftast tahtit radioi ja alkahit TV oftast parku. Tai lihkostuupan takat oftast tahtin fikkamusat. Ja olles aikodat oftsinopplot körde käktsiloi rääjes lämmäsän johtilis outanehmi ja tämä tilli, että Saamen radiot läht ossi riikkai media fitnodain lä stavasmupan. Nu att tälle että oktet muttiin tehalas ossi tämän Saami media vuodas. Ja era outanehmi lähte muttiin odda Saami media vuodat. Ja oddan, joo, mun ajasin tämän nu.
odda saami media vuodat reada, oftsinoplotsodi oftsiloi manga. Ja tälle tjelkasit chatnojuvon taassa, att startat älke kievahit ämpo ruuda ja riikka radio tai riikka aipumedia älke kievahit ämpo ruuda ja atte enet saaji saami programmaita. Ja mi tähpähuvu tämän aikoodasta, että tjuujohit eetsanas ja enet estivrijuvun saami mediavuotahki. Ja tätä outa märkät, että saami allaskoula alkahi journalista oppui ja pressaorganisationat readit. Et okta saami avissa ja laadu se almustahtin servi alkahuvu oftseloin jälje. Saami journalista servi oftsiloi käftsi ja journalista servi älkä ouditit saami pressaetiikka ja saami estuppen vuoda projekta. Ta hillet tjadahuvun. Aikomus lei asahit saami estuppen vuoda, mutta ta hillet lihkostupan. Mutta fikkamusat täkkär enet estivrijuvun saami mediavuotahki leikje. Okta era ossi tän odda saami mediavuodas le tahtatte saami tikkit, kollet pessan johtuit, että älke jollutit torjaka mediaite. Ja tälle siike oudes, alltså media falataite jo leikje asahuvun. Ja oktibot looji odda saami media falaltahki. Me oppitille nuot saamedikki norkas jolluda enemussat. Tainle budgettas 4,5 miljoonaa kronor kvekte tuhat kvekteloogis. Ja kun kähtsätän tai mediai omastekki te aina että saami organisationat ja saami fitnodat omasti tai odda mediai. Mutta tässä tjelka erohus tai aipomedia ja päiväläs avissa falaltai ektoi tele että almustahtin märri leutsi kun ta almustittenu oktakitta kvektenopplot nummira jaajis tai almuhemin. Ja tät suppni jäljitsökis käftsi miljoona oftsi media tälle melka tutsit ko vai okta sami päiväavissa atsu den norkas tahtas. Nu att väcka större erohusle resursser, sametikki-resursser ja starta aikumedia-resursser ektoi. No, nu att saami media vuoda, tälle on 3 saami media velle vuoda oftastemmi. Ja taita läht journalista kävvamat praksissat Norkas, Ruotas ja Suomas vaihkohan. Ja mi ainit majahtada saami mediavuoda tuottatilli tälle muktimin vastallas. Contradictory. Gertselan jorgalit vastallas. Ja sahta tästä että starta kolonialisma ja sehkemat
ja maita ieskuudeke riikka politiikkalas ja ekonomalas vaikku vuodaat läht sakka vaikkuhan Sami media vuodaa. Ja tämän mi chilket maitai tämän artikkelis tainalainen, että startat lette och vältan enet att stora rolla etsas pressatorjakin ja riikkai son nationala aipumedia i bokte. Dan Sami media vuodas. Mutta semmat, että Sami mediafallalta lassanepmi oksilot lous meltispuhti maitai tuon pressaorganai asahemmi, mutta fikkamus aseit alma etiikka vuoda Sami journalismo vääräs epäliikkostuvai. Ja fikkamus asahittekä oktasas eststivren organa puhtadan tarjaka vaaras illetliikkostuvan. Että äntälit Sami media vuodas ruhtadehmi, uomastehmi ja estupmen vuodat chatnon tai nationala media vuodaita. Ja det uske maita alle mittilmas ässi, että leeleämas fikkamus kuuda ja tsetsalot asahit oktasas Sami aipumedia mi kohtsasi olles Sami almuga riikkarajai paikkeil, mutta tailet liikkostuvan ja tälle muhtimin lämmäsän saakka taas, mutta mietlet tai mun färte netajat, että tämä liftsi jatkaa tutkan projekta kaunahit kuorahallat saametikki mediapolitiikka ja kuorahallat te leo politiikkalas aikomus sapmelatsain asahit oktasas mediai. Joo, ja tällä mun kertohan tämän mun äsken jo tadjen, että täkkär vuodoprosessat mat aimohusset Sami media tälle chatnon määräduusaita, julkaduusaita ja aasahuusaita mai startat läht volkatan ja haltasit. Mulle mesta luoppas tällä. Joo, tälle tadjen, että aina hatsat, mutta tälle mesta te on konklusioner tässä, että Sami media vuodalle hybrida media vuodat, mas osatjat muistutit settler kolonialisma. Namalassi, että kolonistalas vuodat stivrijit maitai alkoalmut vuodaa. Ja sammas se, että tämän lahkai tässä, että tälle enetlohkoalmut majoriteetta ja sin aasahuusat ja fitnodat mat uomastit haltasit ja ruhtadit Sami päiväläs mediai. Ja tällä mun aiviltaan päiväavisai ja aipmo mediai. Ja det lejes utsi Sami mediat att lette Sami haltashemis. Tainle
utsit ruuta, utsit almustahtin loot ja utsit almuhemit jaajis. Ja tämän Sami media vuodas vailu alma estivren ja tatja taivas njölkä tässä, että outidi täkkär estivren vuoda liftsi epikehtä nannen sakmelatsai estivrema oppalatsake. Joo, ja tässä naamat tai tämän artikkelis ja tämän kirjakapitalismi, mille challimin ja mille challan ja mat almuhuvui tämän jaaji melte toivomis. Kiitos.